Tervehdys, rakkaat sydämen sanoja, ryhmäläiset. Mulla on tänään vapaa päivä ja mä ajattelin, että mä teen semmoisen videoklipin nyt, anteeksi, mä liikun, semmoisen videoklipin teille, että katsotaan mitä mulle näytetään. Nämä on mullekin tietyllä tavalla semmoisia ihania opinhetkiä ja taas sen luottamuksen vahvistamista, että uskaltaa asettua siihen tilaan, että ottaa vastaan sen, mitä annetaan ja mitä näytetään. Ja se edellyttää semmoista uskallusta olla ei-tietämyksen tilassa, täydellistä luottamusta, mistä mä viime videossakin puhuin, tuolla Sydämen sanoja sielunlaulija ryhmässä. Mutta katsotaan, mitä mulle näytetään. Teemaksi tulee nyt rohkeus. Mulle näytetään kuvaa auringosta, johon me kaikki tietyllä tavalla intuitiivisesti pyritään. Siihen omaan sielun yhteyteen, sen muistamiseen, sen ilmentämiseen, sen valon, ilon ja voiman ilmentämiseen. Se on meille se luontaisin olotila, mutta me unohdetaan se, kun me synnytään tänne maan päälle. Mutta nyt tulee niinku semmoinen pieni varoituskin, että henkisellä polulla ei ole oikopolkuja. Ja henkisellä polulla, henkisessä kehittymisessä ei ole aikaa. Ei ole mitään kiirettä kehittyä tai mitään kiirettä saavuttaa jotain tiettyyn päivään mennessä. Tämä on hyvin tärkeää. Koska meidän niin kuin elämän kehityskiertoja, niitä on lukemattomia. Ja jos me lähdetään niin kuin oikopolkuun, kulkemaan oikopolkua kohti niin kuin henkistä kehittymistä, jotkut käyttää sanaa valaistuminen, mitä mä vähän vierastan, koska sitä käytetään hyvin väärin, niin on siinä semmoinen vaara, että me ikään kuin kärvennytään siinä auringossa, mikä mulle näytettiin, auringon valo. Elikkä se, että me ei voida ohittaa meidän elämän arkisia oppiläksyjä. Ja tämä on hyvin tärkeä muistutus, koska on hyvin paljon mäkin tunnen henkisiä ihmisiä, jotka auttaa muita, mutta heillä on se oma polku tietyllä tavalla kulkematta tai ne omat varjot kohtaamatta. Koska se tietoisuus syntyy vain varjojen kohtaamisella. Ja varjojen kohtaamisella lempeydellä ja rakkaudella. Siinä ei saa olla mitään tuomitsevuutta. Sen hyväksymistä, että me tarvitaan ne kokemukset, missä me ollaan toimittu väärin mielestämme. Me tarvitaan ne kokemukset, missä meitä on kohdeltu väärin. Koska loppujen lopuksi vain niiden kokemusten kautta me lähdetään kaipaamaan jotain ehyempää, kaipaamaan kohti mielenrauhaa, omaa voimaa. Mä oon puhunut ennenkin, me tarvitaan ne kokemukset, kun me ollaan täysin poissa omasta voimasta, että meille syntyy se tarve ja halu lähteä luomaan yhteyttä siihen omaan voimaan. Ja se oman voiman yhteys syntyy vain täydellisestä hyväksymisestä. Jokaisen asian, mitä itsessä on, hyväksymisestä. Elikkä kaiken, mikä liittyy ulkonäköön, hyväksymisestä. Kaiken, mitä liittyy omiin tekoihin, hyväksymisestä. Sen ymmärtämisestä, että me ollaan toimittu aina sillä tavalla, mitä me ollaan sen hetken voimavaroilla osattu. Tai niillä malleilla, mitä meille on opetettu. Eli tässä valossa me ei olla tehty mitään väärää. Katsotaan, mitä mulle vielä näytettiin. Se oli se aurinko ja se omavoima ja varjojen kohtaaminen. Joo, ja tietyllä tavalla kärsivällisyydestä puhutaan nyt, että tämä maailman energiat tällä hetkellä on hyvin kaoottisia. Ja se, että jaksetaan olla niissä hetkissä, kun se mulle näytetään venettä, joka menee koskessa. Eli jaksetaan olla niissä hetkissä, kun me mennään siinä koskessa. Ja me ei voida tehdä mitään. Koskessa ei voi ohjata venettä. Meidän täytyy vaan luottaa
ja mennä läpi sen kosken, mennä läpi niiden mustien, harmaiden elämänvaiheiden, mennä läpi sen ei-tietoisen olemisen. Sen, kun me ei tiedetä, mitä tapahtuu. Et jaksetaan siinä tilanteessa olla kärsivällinen, ja se on aina se vaikein osa prosessia. Siitä muistutetaan nyt. Ja sanotaan, että asiat syntyvät aina omalla ajallaan. Ja sitä me ei voida kiirehtiä. Mutta me voidaan kehittää sitä, niiden hetkien tunnistamista. Et me tunnetaan, että aha, nyt on se hetki, että mun on toimittava. Nyt on se hetki, että mun täytyy tehdä päätös. Ja jos me annetaan taas sen hetken mennä ohi, me kuljetaan taas läpi semmoisen uuden syklin. Kunnes me tullaan taas sit siihen pisteeseen, että nyt on taas se aika toimia. Tunnistaa, milloin on aika toimia, milloin on aika olla toimimatta, päästää irti ja vaan olla kärsivällinen. Tämä on hyvin tärkeää, koska jos me ei toimita sillä hetkellä, kun meillä on se tuntemus, että nyt mun pitää tehdä ratkaisu, nyt mun on hyvä tehdä päätös, nyt mun on hyvä sanoa jollekin ihmiselle juuri tämä asia, mitä mä oon kantanut sisällään. Jos me ei toimita, niin se aiheuttaa meille taas sisäistä ristiriitaa. Pettymystä siihen, että miksi mä en uskaltanut sanoa. Niin nyt rohkaistaan siihen, että uskaltakaa toimia, kun on toimimisen aika. Uskaltakaa olla toimimatta, kun on ei-tietämisen tila. Ja se, että uskalletaan olla totuudellisia. Uskalletaan sanoa, mitä me halutaan, missä on meidän rajat. Se on niin tärkeää. Me ei mennä kehitytä eteenpäin, jos me ei avata suutamme ja puhuta totuudellisesti. Mulla on omassa elämässäkin ollut se, että tämmöisenä hyvin kiltteyteen pyrkineenä ihmisenä, mä en ole uskaltanut avata suuta, niin mä oon pelännyt, että mut hylätään tai jätetään. Mitä sitten? Jos joku meidät siinä tilanteessa hylkää, niin me ei välttämättä tarvita sitä ihmistä enää. Koska jos ihminen suhtautuu meihin rakkaudellisesti ja kunnioituksella, sellainen ihminen ei hylkää. Hän voi sanoa, että esimerkiksi, että jos suhdekin loppuu, tuli nyt tämmöinen ajatus, niin hän voi sanoa, että mun on mentävä eteenpäin. Mä kunnioitan sua sieluna, arvostan itseäni niin paljon, että mun on mentävä eteenpäin. Ja semmoisissa tilanteissa on tärkeää sanottaa se. Mutta silloin ei tarvitse hylätä. Vaan ymmärtää, että on aika mennä kokemuksesta toiseen. Niin, tämä on hyvin rönsyilevä video, mutta mulle annetaan kokea tietoa. Että se oma totuudellisuus, sen tunnistaminen, milloin on aika toimia, milloin ei, asioiden sanottaminen. Me ei voida olettaa, että joku ihminen lukee meidän energiaa tai meidän kehon kieltä niin, että se tajuaa, mitkä on meidän tarpeet. Ei. Kaikki ei tajua ja silloin ne on sanotettava. Ja koskaan ei ole liian myöhäistä sanottaa. Ja kun me sanotetaan asiat, me ollaan totuudellisia. Ja kun me ollaan itsellemme totuudellisia, me tehdään juuri niitä ratkaisuja, mitä me tarvitaan. Ja sen jälkeen se semmoinen saattaa olla semmoinen pitkä jumiutumisen aika. Se menee ohi. Sitten me lähdetään siihen koskeen ja virtaan ja asiat lähtee eteen. Niin tutkikaa myös sitä, kehotetaan nyt tässä, että mitkä on ne asiat, mistä on päästettävä irti. Että jos meillä on halu kehittyä, mennä eteenpäin kohti uutta, niin tutkikaa, että mikä meitä estää. Mietitäänkö me enemmän jonkun toisen tunteita ja tarpeita, että me ei sen takia anneta itsemme lähteä. Me voidaan tehdä sekin ratkaisu ja se on ok, jos me ollaan siitä tietoisia. Kuten esimerkiksi mullakin oli vaihe, että mun rakas tyttäreni nuorempana voi välillä aika huonosti, niin mä tein sen valinnan, että nyt mä olen tässä äitinä läsnä. Ja mä jätin monta asiaa sitten tekemättä, tiettyjä töitä. Ja se oli mun sydämeni valinta. Mä tiesin, että nyt mun täytyy elää tälle tyttärelle ja itseni eheytymiselle ja asioiden kohtaamiselle. Ja sitten tuli se aika, että nyt voi lähteä eteenpäin. Tutkikaa, tunnustelkaa, tutkikaa, mitkä on ne teidän suurimmat toiveet. Millä tavoin teillä olisi mahdollisuus saavuttaa ne? Ja mitkä on ehkä ne esteet, että te ette saavuta niitä? Monesti esteet on niitä
malleja, mitä meille on sanottu, niitä, että ei olla riittävän hyviä, tai se voi olla joku opettaja tai joku sivullinen henkilö, kuka vaan, joka sanoo silloin, kun me ollaan hirveän herkkiä ja avoimia, jotain, mikä estää meitä ja pudottaa meidät pois niistä omista toiveista ja voimista. Meidän ei tarvitse tietää koskaan, mikä on lopputulos. Jos me lähdetään toteuttamaan niitä askelia, mitkä vie meitä kohti meidän toiveita, niin se lopputulos tulee. Mutta se ei tule, jos meillä ei ole rohkeutta ottaa niitä askelia ja tutkia, mitkä estää meitä ottamasta niitä askelia. Tämä oli nyt tämänkertainen. Mulle tuli kauheasti, annettiin tietoa. Ja alku oli sen takia sekava, että mulle tuli tosi paljon. Ja voi kuulkaa, se on ollut mullakin tosi rankka prosessi se, että mä olen uskaltanut luottaa tähän, että mä tuun tähän videolle puhumaan teille ja mä otan vastaan ne ajatukset, mitä mulle annetaan. Ja noukkikaa niistä se, mikä resonoi, ja jättäkää ne, mitkä ei resonoi. Ne ei ole absoluuttisia totuuksia, ne on niitä, mitä mulle tässä virrassa nyt annetaan. Ja ne on juuri näitä, että kun halutaan henkisesti kehittyä, niin se vaatii meiltä rohkeutta hypätä siihen tuntemattomaan. Se vaatii sen, että me uskalletaan ja kyetään kokea epämukavuutta. Kun uusi syntyy, se vaatii aina sen tietyn epämukavuuden. Kun linnunpoika syntyy, se munankuoren on mentävä rikki. Ei se muuten pääse sieltä ulos. Ja tavallaan se, kun se lintu kasvattaa itseään siellä munan sisällä, annettiin tämmöinen hauska mielikuva, niin sille linnulle tulee tietyssä vaiheessa tukala olo, koska hän on alkaa olla liian suuri siihen pieneen munaan. Ja jos me siinä vaiheessa ei anneta asioiden tapahtua, kun on se semmoinen tietynlainen hyvä murtumispiste, niin se tuottaa meille kärsimystä, sekä fyysistä että henkistä kärsimystä. Se tuottaa pettymyksiä ja turhautumia. Niin kun sen semmoisen hyvän murtumisen aika on, niin annetaan sen tapahtua. Pieni vastasyntynyt lintu ei tiedä elämästä mitään. Ja elämän murtumapisteiden jälkeen me ollaan juuri niitä vastasyntyneitä linnunpoikasia. Me ei välttämättä osata edes lentää. Ei tiedetä, miten lennetään. Ei tiedetä, miten toimitaan. Ei tiedetä, miten mennään eteenpäin. Eihän se lintukaan tiedä. Mutta se odottaa sen, että se on tarpeeksi vahva ensimmäisiin lentoihin. Ja sitten se luottaa. Se edes tiedä, mihin se on menossa. Se luottaa, että siivet kantaa. Ja se saattaa monta kertaa pudota sinne pöpelikköön, huuttaa siellä vähän äitiä. Ja kunnes sitten taas tulee hetki ja se hyppää. Tämä oli tämänkertainen viesti. Rakkaat ystävät, luotetaan. Elämä kantaa, mutta ei olla kiinni liikaa tiedossa ja vastauksissa. Siinä vaiheessa, kun on aika hypätä siihen uuteen. Sillä silloin tulee mieli tielle. Ja kun mieli tulee tielle, tulee pelko. Uskalletaan olla luottamuksessa. Olette rakkaita. Moi moi.